Tähän liittyen minä luen, ja oikeastaan myös tähän iltaan liittyen, viidennestä Mooseksen kirjasta sen luvusta 6. Kuule Israel, Herra on meidän Jumalamme, Herra yksi. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja koko voimastasi. Pidä aina mielessäsi nämä käskyt, jotka minä sinulle tänään annan. Teroita niitä alin omaa lastesi mieleen ja puhu niistä, olitpa kotona tai matkalla, makuulla tai jalkoilla. Sido ne merkiksi käteesi ja pidä niitä tunnuksena otsallasi. Kirjoita ne kotisi oven pieliin ja kaupunkisi portteihin. Näin. Hiljennetään yhdessä rukoukseen. Rakas taivaan Isä, kiitos tästä illasta ja siitä, että saadaan olla yhdessä koolla sinun kasvojesi ääressä. Sinä näet kaikkien meidän ajatukset, jotka on täällä yhdessä koolla. Siunaan Varppua hänen tehtävästään ja hänen työssään. Siunaan meitä kaikkia muita. Kiitos siitä, että olet antanut meille käskysi elämäoppaaksi ja suojatieksi. Ilman sinun apua me ei kuitenkaan voida taipua sinun tahtoon ja pystytä niitä käskyjä toteuttamaan. Me pyydetään sinun pyhää henkeä meille oppaaksi, niin että me rakastettaisiin sinua yli kaiken ja löytäisimme tien lähimmäisten luo. Jää meitä kaikkia siunaamaan, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Tampereen läheisestä Kangasalan kunnasta kotoisin. Mun niin historian tämän Israel-aiheen kanssa on sellainen, että vuonna 2002 toisen intifadan aikana aktivoidun sillä tavalla, että mulle tuli aamulehti. Kuuluuko? Joo. Mulle tuli aamulehti, silloin aamulehti oli tämmöinen iso lehti silloin vielä, ja siinä oli sitten tämän kokoisella kirjaimilla yhtenä aamuna, että Israel suorittaa kansanmurhaa Jeninissä. Ja se niin kuin kolahti muuhun sillä tavalla, koska mä tiesin, että tämä on hirveän paksu valhe. Ja jos mä ajattelen, että nyt mulla on nämä ruuhkavuodet ja mun lapset on pieniä ja mulla on paljon töitä, mä en ehdi tähän mitenkään puuttua, niin mä olin semmoisessa niin kuin tavallaan käännekohdassa mun elämäni suhteen silloin, että mä ajattelin, että jos mä en tee mitään muuta kuin harmittelen tätä mielessäni, niin mä toimin kyllä ihan samalla lailla kuin kristityt sukupolvet on itse asiassa satoja vuosia toimineet silloin, kun juutalaisvastaisia valheita on levitetty. Siis koska kaikki juutalaisvainot Euroopassa ja muualla on alkaneet ensin valheista. Mä toimin samalla lailla kuin ne hyvät ihmiset tai kristityt ihmiset Saksassa 30-luvulla, jotka ajattelivat vain, että tämä on kauheata, mitä natsit levittää, mutta mulla ei ole aikaa nyt, ei tämä... Mulla ei ole voimia eikä aikaa, enkä mä pysty tähän mitenkään vaikuttamaan. Mä ajattelin silloin, että mä en enää voi mennä niin kuin Jumalan eteen sitten sinä päivänä, kun astutaan todella Jumalan eteen. Ja sanoin, että mä en tiennyt, tai mä en tiennyt, että tämä oli valhe, tai mä en olisi voinut mitään tehdä. Mä ajattelin, että mun täytyy jotakin tehdä. Ja silloin liityin sellaisen kansainväliseen järjestöön kuin Take a Pen. Meitä oli kaksi suomalaista naista, jotka oli sitten sen Suomen koordinaattorin tehtävänä oli kirjoittaa mediakritiikkiä, eli sitä, mitä suomalainen media kirjoittaa lyhyesti, mitä siitä on jätetty pois, minkä takia kuva vääristyy. Tämä oli vapaaehtoistoiminta ja me tehtiin sitä tosi innolla ja aktiivisesti joitakin vuosia, noin 10 vuotta. Sitten mä olin ICI-hallituksessa vuodesta 2008, nyt tämän vuoden kevääseen jäi sieltä pois tänä keväänä. Mutta tein sinne myöskin tämmöistä erityisavustajan työtä 3 vuotta. Eli mun tehtävä oli nimenomaan avustaa ICI:tä sitten ihan näissä tämmöisissä kysymyksissä, niin kuin Israelin historiasta, faktakysymyksissä, niin kuin näissä mitä tulee meidän mediasta ja eri puolelta hyvin tämmöistä negatiivista kuvaa Israelista, niin käydä sitä läpi, että mikä on totta ja mikä ei ole totta.
Viime vuonna me aloitettiin se kahden tämmöisen lakinaisen kanssa semmoinen JAPS-projekti. Sillä on sellainen pitkä nimi, kun Equipping Young Adults to Promote Peace, Justice and Solidarity in the Middle East. Me haluttiin, suomeksi se tarkoittaa suurin piirtein, että me varustetaan nuoria ihmisiä edistämään rauhaa ja oikeutta Lähi-idässä. Me haluttiin ottaa näitä sanoja, jotka tahtoo liikkua tuolla aika voimakkaasti Israelin vastaisissa piireissä, että he edistää rauhaa, sen takia he vastustaa Israelia. Me haluttiin ottaa ne oikeastaan sinne, minne ne kuuluu. Mutta mun tehtäväni on hyvin paljon ollut niin kuin tätä totuuden niin kuin perkaamista, valheiden perkaamista, missä totuus menee. Ja miten mä osoitan sen, että missä, niin kuin, missä valehdellaan ja missä niin kuin ikään kuin levitetään tämmöistä valheellista tietoa, missä se virhe siinä piilee. Sen takia mä oikeastaan otin tämän illan teemaksikin, mikä on totuus. Me tiedetään, että se viittaa Jeesuksen ja Pilatuksen väliseen keskusteluun Jeesuksen oikeudenkäynnissä. Pilatus kysyi, mikä on totuus Jeesukselta. Mutta jos me mietitään ylipäänsä, kuinka tänä päivänä saadaan selville totuus mistään asiasta. Jos me ajatellaan meidän nuoria, he menee internettiin ja yrittää löytää sieltä totuuden jostakin asiasta, mitä he selvittää. Mutta tieto on siellä ihan pirstaleina. Ja he joutuu etsimään tavallaan sieltä pirstaleisesta tiedosta, heiltä puuttuu kokonaiskuva helposti asioista. Ja he joutuu näistä pirstaleista yrittämään kerätä niin kuin itsellensä joku kuva totuudesta. Tämmöinen pirstaleinen tieto aiheuttaa sen, että nykyään koulussa opetetaan aika paljon sitä, että miten sitten ottaa selvää siitä, että onko se tieto, mitä on luettu jostakin lähteistä, internetistä, niin onko se totta, kuinka totuudenmukaista se, kuinka luotettavaa se on. Ja niissä kriteereissä, mitä nykyään teidän ehkä lapsenlapsille opetetaan, sanotaan, että kannattaa katsoa, että onko se joku uutistoimisto tai joku opettaja tai professori, aiheen asiantuntija, joka kirjoittaa siitä, onko se tällainen tunnustettu tietotoimisto, vai onko se aatteellinen yhdistys esimerkiksi tai yhteisö, jolla on joku syy, niin kuin minkä takia he ei ehkä katsokaan asiaa puolueettomasti. Heillä on joku puolueellinen kanta siitä asiasta. Nämä kriteerit toimii varmasti monissa asioissa, mutta jos me ollaan rehellisiä ja katsotaan näiden kriteereiden valossa, niin esimerkiksi tässä tilaisuudessa, näiden nuorten silmissä, näiden kriteerien mukaan, tämä on epäluotettavaa, koska me ollaan aatteellinen yhteisö tässä. Meillä on kristillinen niin kuin aatepohja, vakaumus, joka aiheuttaa sen, että me ollaan puolueellisia näiden kriteerien mukaan. Sen sijaan Hesari esimerkiksi tai Yle, ne on luotettavia lähteitä. Tai historian opettajat, saati sitten kansainvälisen oikeuden professorit, tai YK tai jotkut kansainväliset tuomioistuimet, kansainväliset elimet, ne on luotettavia lähteitä. Sen sijaan esimerkiksi hengellinen yhteisö tai Israel-järjestöt, jotka on suurimmaksi osaksi hengellisiä järjestöjä, esimerkiksi ICI on näiden kriteerien mukaan epäluotettava lähde. Tai hengelliset kirjat, jopa itse Raamattu on epäluotettava lähde. Näiden kriteerien valossa. Mutta jos me lähdetään, ja tämä on mun yksi tämän illan aiheita, kuinka luotettavia nämä tietolähteet on näiden kriteerien mukaan, joita meidän nuorille sanotaan, että näihin kannattaa luottaa. Kuinka luotettavia ne on ihan todellisuudessa. Koska meillähän on tietenkin niin kuin länsimaissa lyönyt voimakkaasti läpi tämmöinen tieteellinen maailmankuva. Mutta tiedekin, varsinkin kun puhutaan semmoista humanistisista tieteistä, niin kun, jotka liittyy ihmiseen, historiasta, psykologiasta, ihmisen olemukseen liittyvistä asioista, niin tiedekin on osa kapinoivaa ihmiskuntaa, kapinoivan ihmisen ajattelua. Ei tiede ole siinä mielessä totuus. Tiede pyrkii toivottavasti totuuteen, mutta se heijastaa ihmisen ajattelua. Jos me ajatellaan 1800-luvun tieteellistä vallankumousta 1900-luvulla sen seurauksena, tämmöisten tieteellisten maailmankuvien nimissä, marxismin, leninismin ja natsismin tämmöisen
pseudotieteellisen rotuteorian nimissä murhattiin ihan lyhyessä ajassa hirveän paljon enemmän ihmisiä kuin minkään uskonnon nimissä historian aikana on murhattu. Lähestytään ainakin 100 miljoonaa uhria ihan muutamassa 10 vuodessa. Eli tiede ei todellakaan, ja tieteellinen maailmankuva ei todellakaan ole auttanut ihmistä voittamaan pahuutta, vaan on päinvastoin tarjonnut tämmöiset niin kuin tehokkaammat keinot toteuttaa pahuutta. Nyt se kysymys, mikä on totuus. Jeesus vastaa Pilatukselle, sitä varten minä olen syntynyt ja sitä varten maailma on tullut, että minä todistaisin totuuden puolesta. Jokainen, joka on totuudesta, kuulee minun ääneni. Pilatus sanoi hänelle, mikä on totuus? Me eletään sellaisessa ajassa, jossa monet ihmiset, varsinkin nuoret, on täysin hukassa. Moni samaistuu paljon enemmän tässä keskustelussa Pilatukseen. Mikä on totuus? Kuin Jeesuksen sanoihin. Jeesuksen sanat on hengellisiä sanoja. Monille nuorille ja monille ihmisille hengellinen puhe on täysin niin kuin käsittämätöntä. Ja ihminen on kyllä hukassa, jos siellä sydämen kaikkein pyhimmässä ei asu Jumalan sana ja yhteys Jumalaan armoistumen kautta. Raamattuhan vertaa niin kuin sekä seurakuntaa, mutta myös meitä yksilöihmisiä temppeliin. Ja temppelin ytimessä, sen sydämessä, kaikkein pyhimmässä, joka oli pimeä huone, piilossa. Siellä oli liiton arkkuun kätkettynä Jumalan sana, Jumalan laki. Laki, joka todistaa totuudesta, joka kertoo meidän syntisyydestä, joka kertoo meidän pelastuksen tarpeesta. Ja sen päällä oli armoistuin. Karitsan veren kautta saatiin sovitus ja vapautus synnistä. Ja jos tämä huone, niin kuin nykyään tieteellisen maailmankuvan vallassa elävät ihmiset, ne ei edes tunnista, että on olemassa tämmöinen hengellinen huone heidän minuudessaan. Se on tuntematon alue heille. Ja joka tapauksessa se ei itse asiassa ole tyhjö, vaan joku sinne tunkee. Mutta jos ihminen ei tunnista edes tämmöistä hengellisen maailman olemassaoloa, se ei pysty hallitsemaan silloin sitä, niin kun se on alue, joka on hänelle itsessään tuntematon. Ja se kuitenkin sijaitsee hänessä itsessään. Ja tästä seuraa se täydellinen hengellinen sokeus. Ja jos olet hengellisesti sokea, niin sä eksyt niin kuin sokea. Maailma on hengellinen. Hengellinen todellisuus on täyttä todellisuutta. Jumalan todellisuus on niin todellista. Mutta Jumala on silti antanut ihmiselle vain ikään kuin tämän näkyvän todellisuuden tutkittavaksi. Mutta hän itse kätkeytyy niin, että ihminen voi vain itsessä katuvan syntisen sydämellä löytää Jumalan. Ei tieteellisellä tutkimuksella. Tässä Jumala on äärimmäisen tasapuolinen kaikkia kohtaan. Koska ihan maailman yksinkertaisen ihminen, joka ei saanut mitään koulutusta, voi löytää Jumalan, jos hänellä on katuvan syntisen sydän. Ja samanlailla sen voi löytää vaikka kuinka huippu Nero professori. Ei älynsä eikä tutkimisen kautta, vaan katuvan syntisen sydämen kautta. Mutta ihminen kääntyy mieluummin pois valheeseen. Ja on järkyttävää, että Raamattu sanoo ihmisestä, joka kääntyy pois mieluummin valheeseen, että jossain vaiheessa Jumala kääntyy hänestä poispäin. Ja siitä on seurauksena ei ainoastaan se, että ihmiseltä hukkuu totuus Jumalasta. Häntä hukkuu totuus itsestään. Hänen oma totuus omasta itsestä, omasta identiteetistä hukkuu täysin. Ja meillä on, me ollaan hyvin paljon, niin kuin törmätään tähän, että meillä on hyvin hukassa olevia ihmisiä, joilla nuoria ihmisiä, hyvin nuoria ihmisiä, joilla on valtavia identiteettikriisejä. Ja samaan aikaan me sanotaan, että meidän yhteiskunta on vapaampi, terveempi, suvaitsevampi, mutta hoitomenot kasvaa valtavasti, koska tarvitaan niin kuin järkyttävän kalliita hoitoja ja lääkehoitoja ja leikkauksia näille ihmisille, joiden identiteetti on hukassa. Mutta tässä me nähdään, että tämä hengellinen totuus tulee, se mitä siellä on siellä ihmisen kaikkein pyhimmässä, se tulee esiin meissä ihan lihalliseksi todellisuudeksi, meidän yksilöiden elämässä. Mutta on toinen totuus, ja se on mielenkiintoisella tavalla kulkee käsi kädessä, mutta totuus Israelista, joka taas on kansojen keskellä Jumalan niin kuin hengellisen todellisuuden sellainen konkreettinen, eittämätön tosiasia, että Israel on siellä, ja sitä vaikka kuinka vastustat,
Jumalan sanaa tai vastustat sen olemassaoloa, niin se kuitenkin on siellä. Raamattu sanoo, että Israel on Jumalan todistaja. Jesajan kirjan 43. luku sanoo, kaikki kansat ovat kokoontuneet yhteen, kansakunnat tulleet koolle. Kuka heistä voi ilmoittaa tällaista tai antaa meidän kuulla entisistä asioista? Asettako todistajansa ja näyttäkööt, että ovat oikeassa. Sittenpä kuullaan ja sanotaan, se on totta. Te olette minun todistajani, sanoo Herra. Te olette palvelijoitani, jotka olen valinnut, jotta tuntisitte minut ja uskoisitte minuun ja ymmärtäisitte, että minä se olen. Ennen minua ei ole syntynyt yhtään Jumalaa, eikä minun jälkeeni tule ketään. Minä olen Herra, eikä ole muuta pelastajaa kuin minä. Ja myöhemmin monta kertaa näissä Jesajan kirjan luvuissa Jumala puhui Israelista omana todistajanaan. Totuus Israelista näyttää hukkuvan yhtä helposti, koska se on hengellinen osa hengellistä todellisuutta. Se on jännä juttu, että vaikka tämä on niin polttava kysymys Euroopan historiassa, koska Euroopassa on itse asiassa vainottu järkyttävämmällä tavalla juutalaisia kuin missään muualla. Keskiajalla, kun Euroopassa Eurooppa oli tämmöinen uskonnollinen, mutta myös hyvin taikauskonen, juutalaisia vainottiin uskonnollisten taikauskosten syiden takia. Uskottiin, että he on Jumalan tappajia. Uskottiin, että he on myrkyttäneet kaivot ja käyttää erilaisiin rituaaleihin kristittyjen lasten verta ja muuta. Ja sen takia murhattiin kokonaisia juutalaisyhteisöjä. Sitten kun tuli tämä tieteellinen vallankumous 1800-luvulla ja 1900-luvulla tekotieteen nimissä murhattiin juutalaisia. Ja tänä päivänä se juutalaisviha on aina löytänyt sellaiset perusteet, jotka kullekin aikakaudelle tuntuu uskottavilta. Ei meille enää yritetä länsimaiselle ihmiselle uskotella, että ne on Jeesuksen tappajia. Nämä perusteet kävi 1500-luvulla Euroopassa. Tänä päivänä Israelia syytetään oikeastaan melkein kaikessa siitä, mihin länsimainen ihminen ja länsimaat itse on syyllistyneet. Imperialismista, kolonialismista, uskonnollisesta ylimielisyydestä. Ja pahimpia väitteitä on nämä, että Israel toimii samalla kuin natsit toimii aikanaan heitä juutalaisia kohtaan, joka on täydellistä tietämättömyyttä ja välinpitämättömyyttä totuudesta ja myöskin äärimmäisen röyhkeitä. Miksi totuus Israelista on hengellisesti tärkeä? Koska ensinnäkin Israelin teema on aivan keskeinen Raamatus. Israelin kohtalo on keskeinen teema Raamatus. Se ei ole mikään sivuseikka. Jokainen, joka vaivautuu lukemaan Raamattua, totee sen. Israelin historia alkaa Raamatun ensimmäisen kirjan 12. luvusta. Ja päättyy ilmestyskirjan viimeiseen lukuun. Jos se käydään Uuteen Jerusalemin porteista, jotka on nimetty Israelin 12 sukukunnan mukaan. Ja joka on perustettu 12 perustalle, jotka on nimetty 12 juutalaisen miehen mukaan, Jeesuksen apostolin mukaan. Ja jossa Jeesus itse esittäytyi viimeisen kerran, minä olen. Ja sanoi, minä olen Daavidin juurivesä, hänen sukuaan. Eli Jeesus viimeisen kerran Raamatussa tunnustautuu israelilaiseksi, juutalaiseksi. Ja sanoi itse myös, että pelastus on juutalaisista Johanneksen evankeliumin 4. luvussa. Itse asiassa Raamattu myöskin tuo esiin sen, että Israel on tietynlainen niin kuin testi kansoille, tänä päivänä myös yrityksille ja jopa yksilöille, siitä kuinka me kunnioitetaan Jumalan sanaa. Mutta mä menen vähän tähän totuuskysymykseen, kuinka luotettavia nämä tietolähteet on, jotka meille tarjotaan luotettavina näiden kriteereiden mukaan. Kun me käymme näitä keskusteluja, niin yleensä melkein aina niin kuin se järein ikään kuin auktoriteetti on YK. Ihmiset sanoo, että no YKkin on tuominut päätöslauselmissaan Israelin siirtokunnat laittomina tai Israelin miehityksen laittomana. Nyt jos katsotaan, miten Israelia kohdellaan YK:ssa,
YK:n yleiskokouksen tämmöisistä yhtä maata tuomitsevista päätöslauselmista yli 80% koskee Israelia. YK:n ihmisoikeusneuvoston yhtä maata tuomitsevista päätöslauselmista yli 60% koskee Israelia. Maailmassa on asiat aika hyvin. Meillä on hyvin vähän ilmeisesti maita, jotka rikkoo ihmisoikeuksia. YK:n ihmisoikeusneuvostossa tuomitsemassa Israelia on tällaisia valtioita kuin Saudi-Arabia muun muassa, jossa on kuolemanrangaistus islamista pois kääntyvälle, kuolemanrangaistus aviorikoksista, jäsenien katkaiseminen omaisuusrikoksista, julkinen ruoskiminen hallituksen arvostelusta. Siellä on tämmöinen Raid Badawi, joka istuu tällä hetkellä, joka sai 1000 raipaniskua hallituksen arvostelusta ja istuu 10 vuoden vankeusrangaistusta muun muassa. Se Saudi-Arabiassa telotetaan nykyään ihmisiä paljon enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Siellä on Israel tuomitsemassa selvältä kuin Irak. Irakin valtiojoukot ja hallintoa tukevat sotilaiset joukot on tämänkin sodan aikana rikkonut systemaattisesti ihmisoikeuksia, tehneet murhia, omaisuuden tuhoamisia, vangitsemisia, laittomia vangitsemisia. Siellä on Arabiemiraatit muun muassa, jossa ei ole puolueita eikä mahdollisuutta vaihtaa hallitusta, ei ole puheen eikä kokoontumiseen eikä uskonnon eikä lehdistön vapautta, ja siellä on paljon väkivaltaa naisia kohtaan. Nämä maat on tehtäilemässä tuomioita Israelia kohtaan. Ja tänä vuonna, kun ihmisoikeusneuvosto aloitti istuntokautensa maaliskuussa, he olivat etukäteen tilanneet 6 Israelia tuomitsevaa raporttia, samaan aikaan 1 Syyrian hallintoa koskevaa, 2 Pohjois-Koreaa koskevaa, 1 Afganistania koskevaa. Ei yhtään Saudi-Arabiaa koskevaa, tai Venäjää, tai Kuubaa, eikä tietenkään palestinaishallintoa koskevaa. Ja jos katsotaan YK:n alaisia elimiä, UNESCOn yhtä maata tuomitsevista päätöslauselmista 100% koskee Israelia. Poikkeuksena vuonna 2013 yhden kerran arvosteltiin Syyriaa. WHO, eli Maailman terveysjärjestö, ja ILO, Maailman työjärjestö, kansainvälinen työjärjestö, niiden vuosittaisella agendalla on ainoastaan 1 maan, siis pysyvästi, joka vuosi agendalla on 1 maan tuomitseminen Israelin. Eli YK:sta voi sanoa, että se on niinku tämmöinen maailman kansojen enemmistön huutoäänestys. Onko se totuus? Monet ei ymmärrä sitä, että YK:ssa on tämmöinen blokki, OIC, Organization of Islamic Cooperation, johon kuuluu 56 islamilaista maata, siis rinnakkais-YK. Se toimii niin kuin YK, mutta se on vain islamilaisille maille, jossa he suunnittelevat strategioita. Elikkä, ja islamilaisilla mailla, niin kuin tiedetään, Lähi-idässä on aika voimakas öljy, niin kuin tämmöinen hegemonia, ja heistä riippuvaisia valtioita on aika paljon. Eli jos mennään vielä eteenpäin, sanotaan, että ei ole maailman maiden enemmistön mielipide, vaan itse asiassa edustaa aika pitkälle Israelia vastustavien muslimimaiden ääntä tässä kysymyksessä. Eli haluammeko me pitää sitä totuutena? Tai kuinka luotettava on media? Kysymys, mihin voi luottaa? Esimerkiksi ihan hirveän tyypillistä on väittää, että Israel harjoittaa apartheidia, eli rotusortoa palestinalaisia vastaan. Just viime keväänä julkaistiin tämän Syksyn Räsäsen kirja Israelin apartheid, jota on nyt kovasti levitetty ainakin Helsingissä ja opiskelijapiireissä. Myös Helsingin Sanomat ihan tänä syksynä kattelin, julkaisi jutun yhden Hamasin tämmöisen marttyyrin isästä. Ja se oli sympatisoiva juttu. Häntä vähän niin kuin tavallaan, ei ihan suoraan, mutta kuitenkin haluttiin ymmärtää, että miksi hänen poikansa toimii näin ja miksi isänsä on ylpeä hänestä, koska Israelilla on nämä tarkastuspisteet ja turva-aidat ja koska siellä on sukulaisia pidätetty terrorin osallistumisesta. Ja jos kysyt, kuinka rotusorto näkyy sitten näiden ihmisten mielestä. Koska se, joka on käynyt Israelissa, on nähnyt, että Israelissa arabit ja juutalaiset käyttää samoja palveluita, käy samoissa kaupoissa, samoja busseja käyttää. Siellä on arabian kieli hyvin näkyvillä. Kaikki kyltit on sekä hebraiksi että arabiaksi, arabian kielen lehdistö.
on arabit on edustettuina tuomareina korkeinta oikeutta myöten, poliitikkoina, diplomaatteina, taiteilijoina. Israel hoitaa samoissa sairaaloissa sekä arabit että juutalaiset. Jopa palestinaishallinnon alaisuudessa elävät arabit käy Israelissa saamassa hoitoa. Vuosittain yli 200 000 palestinaishallinnon alaista arabia saa hoidon Israelissa sairaaloissa. Niistä noin 20 000 on lapsia. Palestinaishallinto ei ole suorittanut läheskään niitä sovittuja korvauksia näistä hoidoista, eli paljon Israel hoitaa näitä omalla kustannuksellaan. Sen lisäksi, että on olemassa paljon tämmöisiä avustusjärjestöjä israelilaisia, esimerkiksi Save a Child's Heart, jossa juutalaiset huippusydänkirurgit on leikanneet ihan ilmaiseksi sydänvaivoista kärsiviä lapsia. Tällä hetkellä näitä organisaatioita on useampia, mutta Save a Child's Heart on leikannut jo useampia tuhansia lapsia, joista monet tulee arabimaista, semmoisista maista, jotka ei edes tunnustaneet Israelia. Ja noin puolet on palestinaishallinnon alaisuudesta tulee lapsia. Israel myös tässä ohjelmassa kouluttaa palestinaisia lääkäreitä ja hoitohenkilökuntaa ilmaiseksi Israelissa. Mutta vastaväittäjät sanoivat, että apartheid näkyy lähinnä, mitä he sanoivat ensimmäisenä, että muuri ja tarkastuspisteet. Ja jos joku tietää vähän enemmän, sanoi, että Haagin kansainvälinen tuomioistuin on tuominnut tämän turva-aidan muurin laittomana. Mutta kuinkahan tämä mahtoi tapahtua, tämä Haagin kansainvälisen tuomioistuimen tuomio? Se tapahtui sillä tavalla, että vuonna 2002, jolloin terrori-iskut oli lähes päivittäisiä Israelissa toisen intifadan aikana. Israel laukasi tämmöisen suojaava kilpioperaation länsirannalle ja palestinaishallinnon päämajaan, josta Israel takavarikoi materiaalia, jossa näkyy, että palestinaishallinto suoraan rahoitti näitä terrori-iskuja. Israel purki satoja pommilaboratorioita, pidätti 400 etsintäkuulutettua terroristeja. Ja nämä, mutta tämä Ramallahista talteen otettu materiaali on nähtävissä Israelin ulkoministeriön sivuilla, eli se ei ole mitään salaista materiaalia, se voi käydä tarkistamassa sieltä. Kuinka tämä päätös saatiin aikaan niin, että turva-aidan rakentaminen on laiton, oli se, että YK, tämän suojaava kilpioperaatio, joka on sotilaallinen operaatio, piti hätäkokouksia ja vaati Israelia puolustautumaan terroria vastaan väkivallattomasti. Israel rupesi rakentamaan turva-aitaa, joka on väkivallaton keino puolustautua terroria vastaan, koska itsemurhaiskijät tuli länsirannalta silloin. Ja länsiranta ei ympäröinyt tämmöistä turva-aitaa toisin kuin Gaasaa. Ja tämä turva-aita valmistuessaan pudotti itsemurhaiskujen määrä 90%. Mutta tämä vietiin YK:ssa vaadittiin, että turva-aita viedään Haagin kansainväliseen tuomioistuimeen. Ja se vietiin sinne. Ja siellä saatiin todellakin aikaan päätös, jonka mukaan se on laiton. Se saatiin sillä tavalla aikaan, että käytettiin tätä Geneven sopimusta, jossa määritellään miehittävän valtion vastuut. Ja Israel määriteltiin miehittäväksi valtioksi, ja silloin suojeltava siviiliväestö on ainoastaan miehitetyn alueen väestö. Eli ei miehittävän alueen väestö. Tämä johtuu siitä, että nämä lait on säädetty vuonna 1947, toisen maailmansodan jälkeen haluttiin estää samanlaisten tilanteiden toistuminen, mitä Natsi-Saksa suoritti, tämmöisiä miehityksiä ja pakkosiirtoja. Sen takia ei ole oltu kuviteltu tilannetta, jossa miehittävän alueen siviiliväestö joutuu miehitettyjen väkivallan alle. Ja tämmöisellä teknisellä kikalla saatiin sitten israelilaiset terrorismin uhrit ulkopuolelle sen käsittelyyn. He jäi kadulle osoittamaan mieltä. Ja saatiin tämmöinen päätös aikaiseksi, jonka mukaan palestinaisen viljelijän vaivaton pääsy pellolleen on tärkeämpi ihmisoikeus kuin juutalaislapsen oikeus elää. Kello on mun selän takana ja mulle ei ole muuten annettu mitään sellaista aikaa, että minkä verran mä saan puhua. Nyt mä kysyn, että haluatteko te antaa mulle joku ajan, milloin mun pitää lopettaa. Tai sanotti sitten, että nyt riittää.
Saako vielä puhua? Joo. No hyvä. Toinen tämmöinen väite, mikä on hirveän tyypillinen mediassa, on se, että Israelin siirtokunnat on laittomia. Ja ne on pääeste rauhalle israelilaisten ja palestinaisten välillä. Ja ne tavallaan myöskin ikään kuin oikeuttaa palestinaisen terroriin sen kaltaista niin kuin henkeä mä oon törmännyt. Mutta jos kysyy vastaväittäjältä, että millä perusteella ne on laittomia, minkä lain perusteella ne on laittomia? Koska jos me puhutaan laittomuudesta, tietenkin täytyy olla joku laki, jota vastaan se rikkoo. Niin yleensä ihmiset ei tiedä, mitä lakia vastaan se, millä perusteella, mistä laista puhutaan. Se laki, ainoa laki, johon tässä viitataan, on nimenomaan nämä Geneven sopimukset, jossa määritellään, että miehittävä valtio ei saa pakko siirtää väestöä pois siltä miehittämältään alueelta, eikä myöskään siirtää omaa väestöään sinne pakko siirtää. Nyt Israel ei ole pakko siirtänyt arabien siltä alueelta, eikä ole pakko siirtänyt juutalaisia sillä alueella. Juutalaiset, jotka on asettunut asumaan Juudean, Samarian tai Itä-Jerusalemiin, niistä kolmasosa on paluumuuttajia, jotka joutuivat lähtemään pakoon, kun Jordania laittomasti miehitti alueet vuonna 1949 vuoteen 1967 asti. Eli esimerkiksi Itä-Jerusalemin ja vanhan kaupungin juutalaisasutus on niin kuin katkeamatonta satoja vuosia. Ainoastaan tämän Jordanin miehityksen takia he joutuvat pakenemaan sieltä. Eli ei mikään laki kiellä pakolaista palaamasta koteihinsa, jos he voivat sen tehdä, eikä myöskään vapaaehtoista muuttamista alueille, varsinkin kun ajatellaan, että niillä alueilla juutalaisilla on ikivanhat juuret ja on kansainvälisiä sopimuksia, joiden mukaan ne alueet kuuluvat juutalaisvaltiolle. Aika mielenkiintoinen keskustelu me käytiin näiden kahden juristin kanssa, suomalaisen kansainvälisen oikeuden emeritusprofessorin kanssa, joka oli kirjoittanut tämmöisen Israelin vastaisen pamflettiin, jota levitettiin suomalaisen yritysmaailmaan, jossa kehotettiin Israelin boikotointiin. Hän oli kirjoittanut siihen alkupuheen. Ja tämä pamfletti toimitettiin, tai tämmöinen paperi toimitettiin mulle. Ja siinä kansainvälisen oikeuden emeritusprofessorin alkupuheessa oli ihan kosolti virheitä. Siellä sekoitettiin esimerkiksi sellaisia kansainvälisoikeudellisia termejä kuin mandaatti ja siirtomaa. Tai kansainvälisesti tunnustettu raja ja aselepolinja. Ne on sellaisia asioita, mitä meikäläinen kaduntalla ei voi sekoittaa, mutta ei kansainvälisen oikeuden emeritusprofessori kirjoittaessaan alkupuhetta tällaiseen, jossa halutaan vahingoittaa ei ainoastaan Israelin taloutta, vaan myös suomalaisia yrityksiä, koska Israel on tällä hetkellä ihan johtava startup-maa. Johtaa monissa lääketieteellisissä keksinnöissä, tietotekniikkaan liittyvissä, kyberturvallisuuteen liittyvissä, terrorismin vastaiseen taisteluun liittyvissä keksinnöissä, monissa muissa keksinnöissä. Israel on aivan johtava, myöskin vihreän teknologian keksinnöissä Israel on johtava maa maailmassa. Suomi oli muuten kakkosena pari vuotta sitten tehdyssä tutkimuksessa. Eli hän oli kirjoittanut tällaisen, että me käytiin hänen kanssa keskustelua, että kuinka on mahdollista, että hän on niin kuin sekoittanut näitä asioita tässä alkupuheessa. Hän tunnusti, että hän nyt oli kovassa kiireessä, joutui kirjoittamaan sen tekstin, että oho. Mutta sitä vahinkoa, minkä hän tällä luotettavalla opiskelutaustallaan on aiheuttanut jo, niin sitähän hän ei pysty korjaamaan takaisin. Entä valehteleeko suomalainen media? Mä otan vain yhden esimerkin. Ja tämä on Ylen uutisesta semmoisesta $1 miljoonan opettaja Hanan al-Hrubi, joka vieraili tämmöinen palestinaisnainen Suomessa keväällä 2016. Espoossa ainakin oli kouluissa vierailulla. Hän oli voittanut tämmöisen maailman parhaan opettajan palkinnon. Mä kiinnostun sen verran, että mä vaan katson tämän naisen taustoja. Ja hän on nainen, joka on naimisissa sellaisen terroristin kanssa, jonka käsissä on lähes 10, en muista oliko 8 isäistä nuorta, jotka hänen niin kuin masinoimassaan iskussa oli kuollut. Hän oli istunut 10 vuotta vankilassa ja kun hän vapautui vankilasta, tämä nainen meni hänen kanssaan naimisiin. Hänen arabiankielisellä sivustolla tämän naisen, hän ei millään tavalla tuomitse miehensä tekoa, vaan päinvastoin kutsuu miestään sankariksi. Ja tällainen henkilö sai Euroopassa tämmöisen
maailman parhaan opettajan palkinnon ja kävi Suomessa tämmöisenä rauhankyyhkyopettajana vierailulla suomalaisissa kouluissa. Tämä uutinen on Ylen uutisesta siltä ajalta, eli huhtikuulta viime vuonna. Viime syksystä lähtien kiihtyneissä israelilaisten ja palestinalaisten väkivaltaisuuksissa on tapettu 30 israelilaista ja yli 200 palestinalaista, joista 10 ovat olleet alaikäisiä. Tässä puhutaan Veitsi-intifaadasta ja kutsutaan sitä israelilaisten ja palestinalaisten väliseksi väkivallaksi. Ja tietenkin, jos lukee tuon lauseen, niin ajattelee, että noin vähän juutalaisia kuollut ja noin paljon palestinaisia kuollut ja vielä niiden joukossa lapsia noin paljon. Missä tämän uutisen valhepiile on tämä, että Veitsi-intifaadan aikana, silloin se alkoi syksyllä 2015 ja tammikuun mennessä 2016 palestinaiset oli tehnyt 169 puukotusta ja 104 puukotuksen yritystä, 128 ampuma-aseen tehtyä hyökkäystä, 54 ajoneuvolla väkijoukkoon ajamista ja yhden bussipommituksen. Eli näitä iskuja oli yhteensä noin 450. Ja alle puolessa niistä sitä terroritekoa yrittänyt tai sen tehnyt sitten ammuttiin turvallisuusjoukkojen toimesta. Eli jos katsotaan Ylen uutista, niin siinä itse asiassa Yle vetää niin kuin rinnastuksen tämmöisen terroristin, joka tekee iskun, ja poliisin, joka pysäyttää tämän terroristin. Ne on niin kuin samanvertaista väkivaltaa Ylen mukaan. Se on mielenkiintoista, jos esimerkiksi Turun isku olisi käsitelty tällä samalla tavalla. Että niin kuin tämän terroristin ja poliisin väkivalta oli niin kuin rinnastettu samanlaisena väkivaltana. Nyt monta kertaa on se kysymys siitä, että onko olemassa siis, niin kuin, onko oikeasti olemassa sitä palestinalaista terroria ja terrorikiihotusta. Nimittäin tämän kaiken seurauksena meillä on tällä hetkellä myös kristittyjä, kristillisiä järjestöjä, jotka ajaa niin kuin, tavallaan Israel vastaista politiikkaa, jopa vaikuttamista Suomen ulkopolitiikkaan ja Israelin boikotoimista. Sen takia, että he ajattelevat, että se on oikeudenmukaista. Se on sorron vastustamista, koska Jumala vastustaa sortoa, niin he haluavat toimia tämmöisessä järjestössä. Ja nyt mä haluan ottaa esiin, ihan mainiten tämän EAPP-projektin, joka on siis Ecumenical Aid Program in Palestine and Israel, eli ekumeninen avustusohjelma Palestiinassa ja Israelissa, joka on siis kirkkojen maailmanneuvoston ylläpitämä ohjelma, jota Suomessa vie niin kirkon ulkomaanapu. Ja he on vienyt siis lähemmäs 100 suomalaista nuorta Palestiinan alueelle. Ensin he viedään koulutukseen. Aikaisemmin se ainakin oli Ruotsissa se koulutus noin kuukaudeksi. Sen jälkeen useammaksi kuukaudeksi Palestiinan alueelle ihmisoikeustarkkailijaksi. Ja tämän EAPP-projektin mukaan tavoitteena on vaikuttaa yleiseen mielipiteeseen Suomessa ja Suomen ulkopolitiikkaan. Ja kun he tulevat sieltä takaisin, he sitoutetaan vaikuttamistoimintaan, joka tarkoittaa sitä, että heidän pitää esiintyä esimerkiksi seurakunnissa tai muissa tilaisuuksissa, esimerkiksi opiskelupaikoillaan, tai kirjoittaa raportteja, silminnäkiä raportteja lehtiin. Ja heidät sillä tavalla opetetaan vaikuttajiksi. Nyt mä olen juuri tämän mediakritiikkityöni kohdalla törmännyt näihin raportteihin ja istunut kuuntelemassakin näitä ja kiinnittänyt huomioon muutamaa ilmiö, joka niissä on. Yksi on se, että niissä ei mainita sanallakaan palestinaista terrorismia tai terroriin kiihotusta. Niissä aina palestinaiset on ihan viattomia uhreja, jotka haluaisi vain elää rauhassa. Niiden mustia hahmoja on sitten nämä siirtokuntalaiset ja israeliset poliisit. Ja ne on, tai israeliset sotilaat. Tämä on mustavalkoinen asetelma, ja kun mä huomasin, tämän mä otin yhteyttä kirkon ulkomaan apuun. Ja pyysin, että kun näillä teidän nuorilla vapaaehtoisilla on näin mustavalkoinen käsitys, kun he tulee Suomeen, eikö voisi järjestää, että jos he 2-3-4 kuukautta, kuinka kauan he on siellä, että vaikka edes yhden päivän tapaisi juuri näitä ihmisiä, joita he mustamaalaa. Israelissa niin sanottuja siirtokuntalaisia, israelissa sotilaita. Heillä on järjestöjä ja mä tarjosin, että me voidaan olla apuna. Tästä he ei ole yhtään millään lailla kiinnostuneita. Ja nyt jo tämä kysymys, että jos nuori ihminen ottaa tehtäväkseen vaikuttaa Suomessa siihen, että suomalaiset rupeavat kokemaan vihaa israelaisia siirtokuntalaisia, siis juutalaisia, jotka asuvat Juudeassa ja Samariassa ja vanhassa kaupungissa,
heitä kohtaan tai israelisen sotilaita kohtaan, mutta ei halua tavata heitä, eikä antaa heille suunvuoroa, ei kuulla, mitä heillä on sanottavaa tästä, niin silloin ei ole enää oikeudenmukaisuuden pohjalla liikkeellä. Ja yksi asia on vielä se, että näitä heidän raportteja julkaistaan silminnäkijäraportteina. Mutta jos lukee oikeasti todella tarkkaan, niin se, mitä he on omin silmin nähneet, on turvaita, tarkastuspisteet ja israeliset sotilaat tarkastuspisteet. Kaikki loput, mitä he kertoo järjestään, on palestinaiselta isänneltä kuultuja tarinoita. Ja nyt nämä nuoret vapaaehtoiset, ne ei tiedä sitä, mutta että journalistin eettisissä ohjeissa kehotetaan suhtautumaan äärimmäisen kriittisesti konfliktitilanteissa kuultuihin tarinoihin. Niitä ei saisi julkaista tosiasioina, jollei niitä pysty varmistamaan luotettavista lähteistä. Muuten on vaarana, että itse asiassa onkin valjastettu sotapropagandan levittäjäksi, kun luulee olevansa ihmisoikeuksien levittäjä. Ja sen takia nyt tämä Israelin vastainen boikottiliike on rynnistämässä. Kyllä se tulee Suomeen ja se tulee yhtäkkiä ja vauhdilla. Se on nyt jo hyvin niin kuin paljon yrittää. Meillä on monet pankit, nämä kansalliset pankit on siinä mukana jo. Ja me ollaan nyt ISEIin toimesta julkaistu muutama. Tässä minulla on mukana ollut tämä toinen juristiin kirjoittajana. Tämä on käsittää nimenomaan tätä PDS Israelin vastaista boikottiliikettä ja läheiden rauhan edistämistä. Tässä on käsitelty tämän boikottiliikkeen taustoja ja sen ihan todellisia tavoitteita. Tätä on tuossa pöydällä ja se on 5 euron hinta. Tätä on pyritty levittämään poliittisille päättäjille ja yritysmaailmaan. Ja sitten ihan aika uusi nyt viime keväänä julkaistu on tämmöinen Israel ja minä-lehti, jossa minulla on myös mukana nämä juristit kirjoittajina. Ja tässä on koottu itse asiassa niin kuin tämmöisen aikakauslehden kansiin sekä niin kuin tavallaan raamatullisen Israel-rakkauden perusteita, että sitten ehkä enemmän sijaa annettu tavallaan sille oikeudenmukaisuuskysymykselle, koska tämä on polttava nuorille. Ja tässä on mulla niin kuin hyvin paljon, mikä motivoi tämän kirjoittamisen, oli se, että mä ajattelin, että teidän nuoret ja meidän nuoret, ne menee kouluun, ne kuulee kaiken tämän, ja ne tulee kotiin ja kysyy, että mitä varten te siunaatte Israelia, kun se on tällainen ja toimii näin ja näin. Ja usein ne ei tule niin kuin aivan tykin suusta kaikki historialliset faktat, kansainväliset päätökset, kansainvälisen oikeuden keskeiset niin kuin tämmöiset sopimukset, jotka tukee Israelin olemassaoloa siellä alueella. Sen takia me haluttiin kerätä ne tämmöiseen versioon, joka olisi suhteellisen helposti luettava, jos olisi tämmöisiä niin kuin sivukertomuksia, mutta myös sitten nämä peruskohdat historiasta jotenkin ymmärrettävästi kirjoitettuna ja sillä tavalla, että ei tarvitse englanninkielistä jotain paksua historiakirjaa lukea. Ja nimenomaan, että olisi antaa nuorelleen, että luet tuosta ja keskustellaan sitten. Tästä on 10 euron hinta tällä lehtisellä. Ja sitten siellä on ilmaiseksi tätä ISEIin Sana Jerusalemista lehteä. ISEIhän tekee siis, tämä on vain yksi pieni haara, tämä mitä mä teen ISEIin kautta. ISEI tekee todella paljon siis hengellistötyötä, avustustyötä Israelissa kaikkien kansanryhmien parissa. Niin holokaustista selvinneiden vanhusten kuin huostaanotettujen lasten, kuin arabiväestön, ruusiväestön, juutalaisten vanhusten, kaikkien kohdalla niin kuin avustetaan eri kansanryhmiä Israelissa ja toisaalta myös levitetään tietoa Israelista Suomessa. Tämä lehti on ilmainen ja se on takana tämä tämmöinen tilauskuponki, jos sitä haluaa tilata, niin se ilmestyy 6 kertaa vuodessa. Siellä on tietoa ISEIin toiminnasta ja Israelista ja sellainen hyvä lehti. Se on ilmainen tosiaan ja sitten näistä on tämä pieni hinta näistä 2. Mä jotenkin haluan tsekata vähän välillä, että kuinka väsyneitä te olette. Jos olette kovasti väsyneitä, mulla on näitä slaideja. Mä haluaisin käsitellä sitä kysymystä terrorista ja terrorikiihotuksesta, mutta me voidaan vähän hypätä sen yli. Kyllä. Tässä on tämmöinen 3 kuvan sarja vaan siitä, mitä palestiinalaishallinnon
sen maltillisen Fatahin televisiokanava lähettää. Tässä on kolme nuorta ja sitten Fatahin tämmöinen PR-mies, jotka veitsi intifadan alettua syksyllä 2015, resitoi siellä Palestiinishallinnon virallisella TV-kanavalla tällaista runoa, jossa todetaan, että juutalaiset on sikoja ja apinoiden jälkeläisiä, he on pahimpia kaikista luoduista, he on pyhien profeettojen murhaajia. Ja tämä Fatahin puhemies sanoi tässä veitsi intifadan alettua, että nyt näiden iskujen ansiosta me ollaan onnistuttu estämään juutalaisten vaeltelu vanhassa kaupungissa niiden sikojen ja apinoiden jälkeläisten. Mä mietin nyt vähän niin kuin nopeasti. Tässä on Fatahin, eli tämän, edelleen tämän maltillisen Fatahin, ei siis Hamasin, jota pidetään terroristijärjestönä edelleen Euroopassakin, vaan Fatahin, jota pidetään maltillisena ja rauhankumppanina. Tässä on Fatahin juhlamarssi Betlehemissä viime vuoden tammikuussa, jossa he juhli ensimmäistä onnistunutta terrori-iskua Israelia vastaan, joka tehtiin siis ennen kuuden päivän sotaa. Ja siellä lapset oli puettu näihin granaattivöihin ja itsemurhapommivöihin. Tämä granaatti, tämmöisiä leikkigranaatteja kantoivat. Tässä on kaksi tämmöistä marttyyrinäitiä veitsi-intifadan ajalta. Palestinan hallinnon Länsirannan televisiokanavilla heitä ylistetään, että heidän tämän ensimmäisen Muhammad Halabin äitiä, että hänen poikansa on kirkas kynttilä. Tämä poika puukotti yhden juutalaisperheen, nuoren perheen isän, haavoitti äitiä ja 2-vuotiaista lasta ja sitten puukotti hengiltä myös apuun tulleen 40-vuotiaan rabbin. Ja hänen kunniakseen palestinaishallinto pystytti muistomerkin ja palestinaislakimiesten unioni antoi hänelle postuumisti tämmöisen lakiarvon. Ja tämä toinen äiti, häntä myöskin ylistettiin televisiossa, hän sanoi, että hänen poikansa kuoli sankarina, hän puolusti Al-Aqsan moskeijaa. Mitä tämä poika oli tehnyt, oli se, että Kiryat Arbaa ja Hebronia, hän oli tunkeutunut yhteen juutalaisen kotiin ja puukottanut sänkyyn tämän Hallel Jaffa Arielin 13-vuotiaan tytön. Tässä on vielä kaksi veitsi-intifadan uhria, Haimi ja Shoshana Haviv, jotka nousi bussiin Itä-Jerusalemissa, jonne nousi kaksi palestinaista nuorta, jotka rupesi sitten puukottamaan ja puristamaan matkustajia. Tämä Haim kuoli ja Shoshana haavoittui. Ja viime syksynä 2016 palestinaishallinto järjesti tämän toisen terroristin, joka kuoli sinne iskussa, niin hänen kunniakseen nimetyn partiolaisten leirin, jossa partiolaisohjaaja sanoi, että tämän terroristin muisto pysyy kaikkien heidän sydämissä ja että hän toivoo, että kaikista näistä 250 000 palestinaista partiolaisista, heistä tulee näitä terroristin, he seuraavat tämän terroristin jalanjälkiä. Eli kyllä tämä kiihotus on täysin todellista. Ja tämä on vain jäävuoren huippu. Jos haluaa käydä katsomassa enemmän, esimerkiksi Palestine Media Watch, www.palvatk.org, on englannintanut tätä kiihotusta palestinaisyhteiskunnassa, mediassa, koululaitoksessa, televisiossa, moskeijoissa. Se on vaan valtava arkisto sitä materiaalia. Eli kyllä se on täysin todellinen ilmiö. No mihin voi luottaa? Olen tänne toiseen vaakakuppiin sijoittanut YK:n ja näitä meidän medioita. Nyt mä loikkaan yli kyllä. Toisessa vaakakupissa on Jumalan sana. Sinun sanasi on jalkain lamppu ja valo minun teilläni. Raamattu sanoo aika jännästi myöskin, että ei ainoastaan Jumalan sana ole valo, vaan että me ollaan valo. Tämä jotenkin iski muuhun, kun mä luin Efesolaiskirjasta. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valo Herrassa. Vaeltakaa valon lapsina, sillä valon hedelmä ilmenee kaikenlaisena hyvyytenä, vanhurskautena ja totuutena. Ja Jeesus sanoi itse, te olette maailman valo. Ei kaupunki voi pysyä kätkössä, jos se on ylhäällä vuorella, eikä lampua, kun se sytytetään, panna vakanalle, vaan lampun jalkaan. Siitä sen valo loistaa kaikille huoneessa.
oleville. Siis Jumalan sanan valo pitäisi itse asiassa loistaa meistä valona. Mutta ollaanko me se valo? Jos meidän lähelle tai seurakuntaan tulee ulkopuolinen ihminen, näkeekö se valon? Näkeekö se hyvyyttä, oikeudenmukaisuutta, totuutta, nöyryyttä? Vai näkeekö se sitä kaikkea samaa, mitä maailmassakin näkee, mutta vain tekopyhyydellä kuorutettuna? Näkeekö se samanlaista kiipimistä tai toisten yläpuolelle asettumisen halua tai anteeksi antamattomuutta, anteeksi pyytämättömyyttä? Kun me ollaan meidän läheisten kanssa tekemisissä, meidän lastenlasten, varsinkin lasten, sen sijaan, että me yritetään käännyttää niitä, ollaanko me pyydetty anteeksi? Ollaanko me osoitettu niille Kristuksen? Mä tiedän itse äitinä, meillä on kaikilla anteeksi pyydettävää myös lapsilta. Ollaanko me niin kovia, että me ei voida sitä tehdä? Olisiko se joskus parempi, itse asiassa sulattaisiko se jotain meidän lasten elämästä sellaista, mikä estää heitä näkemästä sitä valoa? Sen sijaan, että me ollaan oikeassa olijoita, niin meistä näkyisi Kristuksen nöyryys ja rakkaus ja halu niin kuin nostaa, auttaa muita eikä nousta itse muiden yläpuolelle. Jokaisen, joka on kohdannut Kristuksen, niin kuin on velvollisuus kulkea totuuden suuntaan kaikessa. Mutta kun Raamattu puhuu siitä lopun ajan eksytyksestä, joka on väkevä eksytys, jonka Jumala itse sallii kaikille niille, jotka ei ole ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, niin mä pysähdyin miettimään, että mikä totuus on vaikein hyväksyä. Ei se ole totuus Israelista, eikä se ole totuus mistään teologisesta asiasta. Se on totuus meistä itsestämme. Ja sen takia mä ajattelin, että rukoilla Pyhältä Hengeltä, että Pyhä Henki, tutki mua ja näytä totuus musta. Ja salli mun olla joka päivä sen parannuksen paikalla. Salli mun nöyrtyä ja tehdä parannus sillä tavalla, että se koskee myös mun lähimmäisiäni, eikä vaan, että mä salaa teen sen sun edessä. Ja itse asiassa mä ajattelen, että jos joku ihminen, ja mä törmän paljon ihmisiä, jotka ei yhtään ymmärrä, mitä tekemistä millään Kristuksen sovitusuhrilla on heidän elämänsä kanssa. Mä oon sanonut heille, että uhraa yksi rukous sille Jumalalle, jota sä et usko, johon sä et usko, joka on sulle tuntematon. Ja rukoile, että hän näyttää totuuden susta itsestäsi. Koska se on se ensimmäinen Pyhän Hengen kosketus. Pyhän Henki tulee ja osoittaa maailmalle todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Se on ensimmäinen Pyhän Hengen kosketus, joka voi oikeasti sytyttää henkiin sen kuolleen hengellisen niin kuin sisimmän meissä. Ja johtaa meidät niin kuin Kristuksen yhteyteen, ristijuurelle, pelastukseen, synnistä ja kuolemanlaista. Ja se on semmoinen rukous, joka kannattaa sanoa Jumalalle, vaikka ei edes uskoisi Jumalaan. Koska Jumala kyllä vastaa semmoisiin rukouksiin. Nyt mä lähden tähän lopettaa tämän illan, aika pitkään on myynytkin. Mutta ehkä yhteisen rukouksen, niin ei ilta lopu vielä, mutta mä oman osuuteni. Ja Herra rakas, mä haluan kiittää tästä illasta ja kiittää sun ristin kuolemasta, Herra. Sä oot tullut vapahtamaan meidät synnistä, synnin vallasta meidän elämässä, synnin seurauksista meidän elämässä. Herra, sä haluat vapauttaa meidät vapaaksi seuraamaan sua totuudessa. Ja Herra, sä haluat antaa meille sun nöyrän mielenlaatus niin, että me voidaan todella loistaa meidän läheisille sitä, minkälainen sä olet. Ja Herra, mä todella pyydän sitä itsellenikin ja jokaiselle täällä olevalle, anna meille sun luonteenlaatuas, Herra, lisää. Ei me vielä sitä täydellisesti heistä, vaikka paljon voisi moni täällä heijastaakin sitä, mitä sä olet, mutta anna vielä lisää sitä, Herra, kosketa Pyhällä Hengellä. Ja Herra, kosketa meidän läheisiä. Herra, sulata kaikkia, mitä ikinä voi olla läheisten väliin kertynyt. Herra, anna, että ne sulaa pois niin, että sun valos pääsisi loistamaan. Ja anna sen sulamisen lähteä meistä käsin. Ei niin, että me odotetaan, että joku toinen aloittaa sen, vaan että anna sen lähteä meistä käsin. Anna meille voimaa siihen ja rakkautta siihen. Ja Herra, siunaa sun kansasi Israelia. Kiitos sun, että olet kutsunut Israelin koko maailman siunaukseksi ja pelastukseksi. Herra, anna meidän Israelin kohdalla rakastaa totuutta ja valmiita uhraamaan, Herra, niin kuin se, että me ei kuljeta yleisen mielipiteen valtavirrassa, vaan joudutaan kulkemaan sitä vastaan.
Herra rakas, kiitos sun rakkaudestasi. Kiitos, että sä johdatat meidät. Herra, sun valos on, ja sun rakkautesi on paljon kestävämpi kuin mitä me ollaan. Ja me ollaan sen varassa, että mä haluan siitä kiittää sua, Herra, omien kaikkien kanssa. Aamen.